Ukraina ei saa Venäjää pysäytettyä ja riskinä on, että Venäjä valtaa vapautetut alueet takaisin. Tervetuloa Iltalehden tilannestudioon. Emil, Venäjä jatkaa etenemistään ja Ukrainalla on ollut vaikeuksia pidätellä vastapuolta. Miten heikko tilanne Ukrainalla on? Jos palataan pikkasen ajassa taaksepäin, niin helmikuun aikana Venäjähän siis valtasi Avdiivkan kaupungin ja nyt sitten sitä seuranneena viikkoina se on puskenut jatkuvasti eteenpäin vallaten oikeastaan useammankin kylän jo Avdiivkan länsipuolelta ja tilanteen on monissa lähteissäkin sanottu olevan sangen vaikea. Ukrainalaisilla on tähän yleiseen ongelmaan järkeviä, mutta myös outoja ratkaisuja, mutta niistä oudoista lisää myöhemmin. Eli Venäjä on nimittäin Avdiivkan lisäksi yrittänyt puskea Ukrainaa tosiaan pois myös näillä kesällä vapautetuista alueista. Eli siellä on riski, että siellä olisi nyt menossa nämä melko rajallisetkin kesän vastahyökkäyksen saavutukset. Ja sitten toisaalta Venäjä painaa myös päälle monessa suunnassa Donetskissa. Eli Venäjällä on tosiaan käynnistynyt tämmöinen laajamittainen monella suunnalla toteutuva offensiivi, jossa on myös aika vakaviakin uhkakuvia Ukrainalle. Viime vuonnahan me seurattiin, kun Ukrainan hyökkäys rupesi hidastumaan ennen näitä Venäjän omia linnoitteita, jotka rakennettiin aika kauas sinne rintamalinjan taakse. Ja mietittiin silloin, että miten pitävät nämä linjat on ja onko ne liian kaukana. Niin onnistuuko Ukraina pysäyttämään Venäjän hieman samanlaisilla tavoilla? Joo, Ukraina on nyt tosiaan aloittanut tämmöiset massiiviset linnoitusprojektit ympäri rintamaa. Että huomataan myös, että koska Ukrainalla on näitä ongelmia esimerkiksi miesten ja ammusten kanssa, niin siellä on nyt päätetty, että nyt siirrytään sitten tämmöiseen niin kuin hyvin vahvaan linnoitustoimintaan ja puolustukselliseen lähestymistapaan. Et viime kesänähän me nähtiin, että laadullisesti aika välttävätkin linnoitteet, kunhan ne on myös valmisteltu oikein, että siellä on kuitenkin niin kuin linnoitteet järkevillä paikoilla ja siellä sitten miinotteet ja muut, niin ne kyllä hidastaa ja jopa pysäyttää parhaimmillaan vastustajan etenemisen. Ja Ukraina on varmasti kyllä nähnyt, että miten homma voi parhaimmillaan toimia ja pyrkii myös sitä hyödyntämään. Että Ukraina on myös viestinyt aika yllättävänkin paljon tästä linnoittamisen etenemisestä, varsinkin tämän vuoden puolella. Esimerkiksi pääesikunnasta on kerrottu, että koko linnoituskapasiteetti on jatkuvassa käytössä oikeastaan vähän joka puolella rintamaa ja erityisesti on painotettu sitä, että yritetään tänne Donetskin suuntaan näitä linnoitteita toteuttaa. Mutta toki siinä on se pointti, että vaikka niitä syntyy tasaisen tahtiin eri puolelle rintamaa, niin nopeus ei ole kuitenkaan ihan samalla tasolla kuin mitä venäläisillä oli silloin, kun ne rakensi muutamassa kuukaudessa koko rintaman pituisen lähes yhtenäisen puolustusaseman. Lähtikö Ukraina linnoittamaan liian myöhään? No, toi on hyvä kysymys. Ainakin avoimesti saatavilla olleista tiedoista vaikuttaisi siltä, että tämä niin kuin linnoitustoimintojen aloittaminen ja valmistelu laajamittaisemmin aloitettiin siinä noin marraskuun aikoihin, mutta siellä toisaalta pystytään myös satelliittikuvista näkemään, että esimerkiksi pitkin vuotta 2023 sinne tänne on syntynyt tämmöisiä pienempiä kokonaisuuksia. Eli sikäli joo, kyllä. Ukrainalaiset ovat tavallaan tienneet tämän jo kuukausia etukäteen, mutta se, että ukrainalaiset joutuu tällä hetkellä taistelemaan monin paikoin aika epäedullisissa ja huonosti valmistelluissa asemissa, niin se kertoo siitä, että siellä ei ole kyllä näitä valmisteluja tehty. Siihen voi olla monta syytä, mutta yksi voi myös olla poliittinen, että Ukraina ei ole tavallaan halunnut osoittaa, että nyt siirrymme tällaiseen vahvan puolustukselliseen taisteluun. Niillähän oli todella pitkään tämä tämmöinen niin kuin, hyökkäys jatkuu -tyyppinen narratiivi käynnissä. Onko kyse sitten enemmän kuitenkin siitä, että ei uskottu, että joudutaan perääntymään näin paljon, että uskottiin siihen kesähyökkäykseen tai tähän niin kuin laajempaan hyökkäykseen viime vuonna, vai eikö ne olisi voinut kuitenkin vaikka hieman salassa rakentaa näitä linnoitteita sinne niin kuin rintaman taakse, jolloin oltaisiin hieman paremmissa kantimissa juuri nyt? Olisi periaatteessa, mutta ehkä yksi sellainen ongelma, mikä tässä koko hommassa on ollut, niin on se, että tavallaan jos tarkastellaan organisaatioiden tasolla, että Ukrainalla ei ole yhtymissään samantyyppistä
linnoitusvoimaa kuin Venäjällä. Et Venäjällä on enemmän resursseja linnoittaa ihan niin kuin prikaati- ja divisioonatasolla. Ja se nyt näkyy sitten myös tavallaan kentällä siinä, että se Ukrainan tämän tyyppiset hommat pitää myös aloittaa niin kuin korkeammalta tasolta. Ja se näyttää nyt siltä sitten taas kentällä, että Ukrainalla ei ole vieläkään suurimmassa osassa paikoista mitään tämmöisiä samantyyppisiä 10 kilometrien yhtenäisiä kokonaisuuksia kuin mitä Venäjällä oli valmiina jo silloin kesällä 2022. Et Ukraina pyrkii eri paikoissa kyllä mitä ilmeisen myös semmoisia tosi rakentamaan, mutta siihen, että ne saa valmiiksi jotain samantyyppistä kuin mitä Venäjällä oli. Siihen kestää vielä aika pitkä aika. Tällä hetkellä näyttää siltä, että monessa suunnassa valmistaudutaan enemmänkin vähän semmoiseen niin kuin voisi sanoa tukikohtamaiseen puolustukseen. Rakennetaan semmoisia tukikohtia, mistä pystyy tarvittaessa monenkin suuntaan puolustamaan. Ja sitten toisaalta myös varsinkin Donetskissa myös hyödynnetään näitä Donbassin sodan aikaisia linnoitteita tässä puolustussuunnittelussa. Eli kyllä tässä on niin kuin kaiken näköistä tapahtuu. No, resursseja on rajallisesti, mutta ilmeisesti Ukraina on keskittänyt niitä hieman erikoisesti. Niin kerrotko vähän, että mistä siinä Hersonin linnoituksessa on kyse? Joo, Ukrainalla on tämmöinen todella, voisi sanoa, erikoinen linnoitusoperaatio käynnissä Hersonissa. Eli on ihan loogista, että näitä linnoitteita rakennetaan vaikka Donetskiin, Zaporizhiaan ja niin edespäin, mutta satelliittikuvat osoittaa jopa suoranaisen järjettömyyden. Ukraina rakentaa siis Hersonin kaupungin taakse massiivista puolustuslinjaa. Siellä on tällä hetkellä näkyy, että siellä on ainakin panssariestettä jo noin 30 kilometriä valmiina. Niiden takana jalkaväen taisteluasemia. Ja siis kun se, että miksi tämä vaikuttaa niin kuin järjettömältä toiminnolta, on se, että Ukrainalla on Hersonin suunnalla lähes parhaat mahdolliset puolustusasemat melkein koko rintamalla, koska venäläisten ja ukrainalaisten välissä on siis Dniprojoki, joka on yksi koko Euroopan suurimpia luonnollisia vesistöesteitä, ja jonka ylittämiseen Ukrainalla on hyvin rajallisista mahdollisuuksia, mutta niin on myös venäläisillä. Ei vaikuta mitenkään siltä, mikään ei viittaa siihen, että venäläiset olisivat jotenkin aktiivisesti pyrkimässä siitä joen yli uudestaan. Ja tämä on mun mielestä yksinkertaisesti huonoa resurssien suuntaamista. Et voi olla ihan perusteltavaa, että jossakin vaiheessa sinne joen taakse pyritään valmistelemaan myös tämmöisiä linnoitteita huonoita skenaariota varten, mutta siinä vaiheessa, kun tätä linnoitusvoimaa tarvittaisiin ehdottomasti, että olisi paljon tärkeämpiä suuntia, joita priorisoida, niin ei ole mitään järkeä, että sitä käytetään nyt sitten Hersonissa samalla tavalla. Tämä liittyy todennäköisesti resurssien ja organisaatioiden tavallaan tämmöiseen niin kuin alueelliseen sijoittumiseen, että ne ei ole tavallaan, niitä ei voi fleksiibelisti näitä linnoitusosastoja vaan välttämättä ehkä heittää johonkin suuntaan, tai sitten on kyse vaikka siitä, että miten voidaan käyttää siviilipuolta apuna siinä, mutta siis kaiken kaikkiaan oli syy mikä oli, niin siitä huolimatta tavallaan se, että miten Ukraina tällä hetkellä niitä linnoittamisresursseja ja osastoja allokoi, niin siinä on yksinkertaisesti puutteita. Katsotaan loppuun vielä videomateriaalia hämmennystä herättäneestä venäläiskalustosta. Sosiaalisessa mediassa on liikkunut tämmöinen video. Ja Emil, onko siinä golfkärry, niin kuin monet ovat epäilleet? Joo, no tässä on tosiaan kiertänyt muutamiakin tällaisia videoita, joissa nimenomaan näyttää siltä, että ukrainalaiset iskevät venäläisten rintamalle tuotuun golfkärryä muistuttavaan ajoneuvoon. Mutta näistä rakeisista droonivideoista ja sosiaalisen median viesteistä voi saada hieman väärän käsityksen, että mikä siellä oikeastaan on. Eli niin huonosti venäläisillä ei sentään mene, että ne tois golfkärryjä etulinjaan. Kyse on tosiasiassa tämmöisestä melko uudesta venäläisille saapuneesta kalustosta, nimittäin kiinalaiselta ostetusta mönkijätyyppisistä Desert Cross-ajoneuvoista, joita on ostettu kiinalaiselta tiettävästi yli 2000 kappaletta, ja ne on ollut käytössä viime syksystä lähtien. Onko vastaavaa käytetty rintamilla aiemmin, ja mihin käyttötarkoitukseen tällainen on suunnattu?
Mönkijäthän on todella kyllä sillä lailla niin kuin laajassa käytössä rintamilla, että niille on paljonkin erilaisia käyttötarkoituksia, ne on sangen hyödyllisiä. On vaikea sanoa, että miten hyviä nämä nimenomaiset kiinalaiset laitteet on. Niistä ei ole tietoa, että onko se vaikka vioille jotenkin erityisen alttiita nyt sitten tuolla sotatoimialueella. Mutta se on kuitenkin selvää, että etulinjan tuntumassa esimerkiksi vaikka täydennyksiin, huoltoon, tämän tyyppiseen toimintaan, nämä mönkijät on nopeita ja käteviä. Tai sitten esimerkiksi vaikka haavoittuneiden evakuoimiseen, niin tämmöisillä sen homman saa myös hoidettua nopeasti. Tietysti ne ei ole mitenkään samalla tavalla panssaroituja kuin jotkut muut ajoneuvot, eli ne on alttiimpia myös sitten kaiken näköisten aseiden vaikutuksille ja sirpaleille, mutta kaiken kaikkiaan on kyllä oikein hyödyllistä, että niitä, tai siis yleisesti ottaen mönkijät ovat hyödyllisiä siellä. Onko Ukrainalla käytössä vastaava? No, Ukraina ei ainakaan näitä kiinalaisia mönkijöitä tilannut tiettävästi, mutta Ukrainallakin on kyllä erilaisia mönkijöitä siellä käytössä ja sitten niitä myös välillä pyydetään niin kuin avustuksina, vaikka Suomesta on tiedossa, että vaikka Your Finnish Friends, tämä suomalainen avustusjärjestökin on ollut mukana mönkijää toimittamassa sinne. Kiitos Emil, kiitos katsojat, palaamme ensi viikolla.